Marko Kauppinen, kahden kotiottelun viikko jälleen edessä. Yleensä ei mielellään palata taaksepäin, mutta palataan nyt kuitenkin tuohon viikonloppuun. Tuloksellisesti huono, rehellisesti sanottuna huono, mutta siellä oli kuitenkin nousujohteista kehitystä. Mitä siitä viikosta nyt otetaan mukaan ja mitä tänään tällä viikolla noissa treeneissä, mihin keskitytään? Pelit on keskiössä tällä viikolla ja tietysti viime viikonloppu, jos palataan, niin perjantai-peli Kouvolassa oli heikko meiltä ja lauantaina saatiin hyvä tasonnosto. Ja pystyttiin kyllä pelaamaan sellaista jääkiekkoa oikeastaan, mitä tuo joukkue varmasti pystyy. Totta kai maalin tekeminen tuotti vähän tuskaa ja oli paikkoja varmasti iskee niihinkin kovemmin. Ja sitten 5-3 ylivoima viimeisessä erässä olisi antanut hyvän mahdollisuuden tulla siihen peliin hyvin mukaan. Harmittavasti tulos kertoo kuitenkin sen, että 0 pistettä ja siihen ei tietenkään olla tyytyväisiä. Että kyllä voittamiseen keskitytään ja siihen, että saatais onnistumisen. Niin, siellä tietysti varmasti olette purkaneet peliä moneen osaan, mutta onko siellä jotain semmoista ihan selkeää maalinteko tai joku muu niin kuin selkeä ongelma, mihin pystytään pureutumaan? No, Kokoto vastaa 2 peliä, niin annettiin vähän turhan helppoja riistopaikkoja, että sörsittiin kiekkoa keskelle siihen ja annettiin niin kuin ilmaisia maalipaikkoja, että saatiin jo se vähennettyä siitä perjantai-pelistä lauantai-peliä alle puoleen, mitä se oli, mutta kyllä siellä siitä huolimatta pystytään olla huolellisempia. Miten sitten joukkueen vastuunkantajat, esimerkiksi Jesper Piitulainen näytti selvästi, on löytänyt sitä omaa tasoansa, mutta miten muuten? Miten saadaan nostettua sitä rintaman leveyttä vielä isommaksi? No, itseluottamusta ei saa kaupasta kukaan ostamalla, että kyllähän pienten hyvien asioiden tekeminen kasvattaa sitä ja niin kuin oikealla tavalla suhtautuminen siihen nöyrään työn tekemiseen ja sitten sitä kautta saada sitä itseluottamusta ja onnistumiseen ja sitä tunnetta ja sitten se auttaa siihen maan tekemiseenkin. No, tällä viikolla tosiaan keskiviikkona Tappara täällä kotona ja sitten heti perjantaina Kalpa, Savon derbyn toinen osaottelu meillä. Minkälaisia ajatuksia näistä joukkueista? No, Tappara on tietysti nimivahva joukkue ja erittäin laadukas sellainen ja hyvin selkeä sapluuna, miten pelaavat ja siihen meillä on varmasti omia lääkkeitä, joita lähdetään sitten rakentamaan sitten keskiviikkona. Ja Kalpa on ollut karanteenissa jonkun aikaa, että siellä varmaan nälkää aika kovasti touhuta. Ja tiedetään, Kalpa kohdattu heidät muutaman kerran tällä kaudella jo, niin yritetään valmistautua mahdollisimman hyvin ja tehdä niin kuin itsellemme mahdollisuus voittaa. Niin, nyt on enää tosiaan 2 peliä ennen maaottelutaukoa ja sitten on pieni huili ja sitten oikeastaan meillä siirtyy niin kuin vierasottelu painotteiseksi taas tuo marraskuun. Meillä on marraskuussa vain 3 ottelua kotona. Miten näet nyt tämän lokakuun ja marraskuun taitteen, että kun lähdetään ehkä enemmän sitten kiertämään kyliä niin sanotusti? Varmasti otetaan tuossa maajoukkueen tavalla vähän happea ja annetaan niin kuin pelaajille sitä henkistä vapaata ja sitten reenataan muutama päivä siinä vähän tiukemmin. Ja kyllä sitten tietysti meidän vieraspelaaminen on ollut vähän heikompaa kuin tämä kotipelaaminen ja siihen pitää sitten miettiä marraskuussa, mutta ne on sen ajan juttuja sitten kun päästään sinne asti. Niin, puhut mielellään paljon myös näistä henkisistä paineista ja henkisistä asioista. Miten joukkueessa tällä hetkellä kohta, nyt on 8 peliä pelattu, kohta on 1/6 liigasta pelattu, niin miten siellä on käsitelty näitä alkukauden ehkä vähän vaihtelevia esityksiä? Rehellisesti pitää katsoa niin kuin tulosta ja sitä tilastoja, mitä me tietysti pidetään, että niitä pitää katsoa rehellisesti silmiin ja yrittää sieltä niin kuin yksilöjen ja joukkuetasolla löytää keinoja, että ei me voida mennä pelkästään sinne, että no, ihan hyvä yritys oli tai että kyllä se siitä tulee, mutta tietysti selkeät asiat pitää löytää, mistä pitää parantaa ja mitä parantamalla pystytään parantamaan sitä voittosarakettakin.